Oikeesti, mitä ihmeä? En mä yrittää ihmettä. Ihan tolleen. Yrittää. Ei mihinkään. Suomen edustajalle Mattolainen laukaisi 29.54 ja kun kilpailun ilmoitus, se pidetään aikaa 29. Yhdestä raksia se Miina Puhkola, joka kannattaa kannattaa olla tärkeä vielä Oulussa. Valtiosuunta pitää tänään. Kannattaa niitä yhdessä ei kannattaa, niin lähtöisen 25 metriä tulee samanlaista vauhtia myös tätä toistaan. Kannattaa olla puolella ja lähteä tuonne Iina Puhkola, kun paikataan tämmöisen paikan 34. Yhdessä Maalin Puhkola on siellä maalissa ajassa 30.09. Ja ottaa tuosta sitten tekemään paikan tuonne kohti. Kyllä, hyvä. Ja tuolla katsotaan tässä Anna Karjanen sitten tästä erässä.